Lähtötilanne on tässä. 2 tunnin kuluttua pitäisi olla TV-kuvauksissa. Ensimmäinen duunijuttu nyt oikeastaan synnytyksen jälkeen. Tääkin on tämmönen 2 tunnin pikainen homma, että pääsee nopeasti takas vauvan luokse ja viettää ystävänpäivää perheen kanssa. Mut ihan kiva päästä vähän touhuun jotain. No niin, suihkus on käyty. Sitten olisi vaihe 2, eli tämä väsynyt naama pitäisi saada piiloon meikille. Vähän piilotin väsynyttä naamaa ja kroppaa tällä, eli itse ruskettavalla. Vähän väriä pintaa ja nyt sitten pitäisi alkaa sutia tätä naamaa niin kuin vähän paremman näköiseksi. Alright, sit ollaan ready to rock. Pitkästä aikaa niin kuin hommia periaatteessa. Mut itse asiassa ihan jees, koska johon tässä ollaan 2 viikkoa vaan oltukin. Eikä nyt oo sit kyseessä mikään koko päivä homma, vaan ihan kuulkaas 2-3 tunnin kuvaus. Sinne jäi iskä vaavin kanssa. Siksi aikaa. Täällä ollaan kampis nyt Radisson Sassissa ja Rauha Jylhä kyykkii tuolla mun takana. Me kuvataan nimittäin täällä Tiinan ja Tapen reality-sarjaa tänään. Eli nyt keväällä tulee Free-kanavalta uusi TV-reality. Ja me kuvataan tänään täällä Tiinan kanssa vähän kaikkia juttuja. Meillä oli just äsken aika hauska kohtaus, joka itse asiassa on ihan suoraan tosielämästä ja tilanteista. Meitsi sai pienen paniikkikohtauksen äsken. Muistatteko, mitä tapahtui silloin tammikuun alussa mun autolla Helsingin keskustassa? Nyt siitä on tosiaan reilu kuukausi ja Suvi on nyt menossa sitten vaurio korjaa mulle näyttää. Onneksi on hyvät vakuutukset, että sinne menee, mutta voi olla, että ei ihan niin kuin löydy kultaisen kabrioleen peilejä niin kuin joka kaupan hyllyltä, niin voi olla, että joudulla vähän aika ilman autoa. Et kiitos vaan joku. Pemari saadaan kuntoon ja mä saan siihen uuden peilin ensi viikolla. Erittäin hyvää palvelua Laakkosella, kiitos siitä. Ja itse asiassa innostuin katsoa nyt samalla uutta autoa, koska faktahan on se, että mun avokabriolee ei ole mikään perheauto. Onneksi meillä on se isompi Bemari, mutta tarkoituksena olisi vaihtaa tää mun kesäherkku pois. Ja tuo täytyy aika kivoja vaihtoehtoja, niin voi olla, että on pian autokaupoilla, kuulkaas. Kyllä. Mä rupesin tekemään kummikortteja, koska huomenna meillä on nyt iso päivä. Nimittäin meillä on pitkästä aikaa Tiian ja Amandan kanssa timanttinen ilta, joka tarkoittaa siis sitä, että me ollaan ihan kolmistaa ja vietetään iltaa ja huomenna myös kisapäivä siinä mielessä, että meinaan pyytää nyt Tiia ja Amandaa meidän lapsen kummeiksi. Ja tänään oli muuten ekalla jumpalla pitkästä aikaa. Oli siis aivan mielettömän ihanaa päästä treenaa, kuten ehkä mun naamasta näkyykin. Niin meillä on tosiaan 2 viime yötä ollut vähän hankalia. Me ollaan valvottu. Ja käytiin eilen tuossa neuvolassa ja sitten kävi ilmi, että vaavilla on vähän ilmaa vatsassa ja nyt saatiin onneksi sitten sopivia droppeja, joidenka pitäisi auttaa. Huomaatteko, kun tämä puheen tuotantokaan ei oikein onnistu, kun on väsynyt. Mutta joo, siis joidenka pitäisi auttaa tuohon vatsaan. Toivotaan, että ensi yönä saisi nukuttua, koska hulluksahan tässä sitten intiin tulee, jos ei saa kunnon yöunia. Mutta toistaiseksi nyt siis niinku aika vietonta ollut vielä tämä valvominen, ettei nyt ole mitään hätää, mutta... No niin, kattokaas. Tällaiset niistä nyt sitten tuli. Elikkä tosiaan... Tialle ja Amandalle tein tällaiset kortit, jotka ovat siis vauvalta, jossa vauva kysyy heitä kummeikseen. Tänään on siis se päivä, kun mä saan vihdoin sitä shushia ja viiniä. Elikkä Tia ja Amanda tulee meille. Ja mä oon tilannut tosi paljon shushia. Ja tietysti juodaan vähän champagnea ja valkoviiniä sit myöskin.
Ja muutenkin ihan kiva, että on vähän jotain semmoista niin kuin erilaista tekemistä. Mulla on tänään ollut vähän semmoinen päivä, että mä oon vähän hajoillut henkisesti. Tää on varmaan ihan perus jotain juttua, mikä kuuluu tähän raskauden jälkeiseen aikaan, että on vähän huono olla omassa kehossa ja vaikea niin kuin hyväksyä sitä, että se ottaa aikansa, että se keho oikeasti palautuu. Ja siis tää meikittömyys, kotiäiti, ponnarilla tukkaluuk on ihan ok välillä, mutta sanotaan, että ei ole mun juttu. Se menee ehkä niinku yksi päivä viikossa, mutta pakko sanoa, että niinku mun itsetunto on pyöreä nolla, kun mä näytän täältä. Ei nyt ole aika meikata. Ei sille vaan voi mitään, että heti on paljon parempi fiilis, kun on meikkiä naamassa. Ja kattokaa, takki, joka ei ole mennyt koko tänä talvena kiinni, on kiinni. Mahtavaa. Mä itse asiassa kävin eilen salilla. Baalla. Ja Paaka näytti mulle 72,6. Joka tarkoittaa sitä, että noin 10 kiloa on tippunut synnytyssalista, mutta toiset 10 olisi niinku vielä edessä. Että tässä on kyllä niinku työn sarkaa edes vielä. No nyt on sushit ja viinit haettu. Kattokaa tätä. Mikä määrä sushia. Champagne odottelee siellä jäitä vielä. Tässä on tosiaan nämä mun hienot kummikortit ja itse sankarihan on täällä. Mä asettelin tohon noi kortit valmiiksi, kun tytöt tulee. Ihan niin kuin vauva itse antaisi. Toivotaan, että tytöt tulee yhtä aikaa. Ja vauva nukkuu siihen asti. Ja meistä tulee maailman varhaat kummitat, vaikka niin naama ei välttämättä koskaan ole sen näköinen, mutta meidän henkinen opastus ja uskonnollinen vakaumus. Siitähän silloin niin kuin maailman siisteimmät kummit. No sillä kyllä on maailman siisteimmät kummit oikeasti. Ja just tänään puhuttiin sitä, että ajatelkaa, niin kuin, että me oikeasti tavattiin viidakon tähtöisissä ja nyt me ollaan niin kuin tässä. Niin. Ja nyt me ollaan ristiin kummeja. Sinä ja Suvi niin. Olette mun lapsen kummeja ja Ama ja minä ollaan sun lapsen kummeja. Niin. Timonttinen kolmio hei. Ja aina. Jäi kyllä meikäläiseltä tämän päivän salit vetämättä. Kyllä mä Markon kanssa selvisin lenkille aiemmin tossa päivällä ja se teki itse asiassa muuten tosi hyvää. Toi tosi hyvä sää, niin oli ihanaa kyllä käydä tuolla kunnon kärrylenkillä. Mutta siis on niin loppu, ettei pysty. Siis yksinkertaisesti ei kykene, ei pysty. Mun pää ei toimi yhtään. Meidän se unohtaa yhden tosi tärkeän duuniasiankin, koska niinku on niin väsynyt. Mutta kyllä tämä väsymys on sellainen, että se tekee oikeasti ihmisestä kyllä ihan niinku hullun. Mä en kyllä kestä. Mä käytiin hakemaan levolakkiä tuolta apteekista, että josko siitä olisi apua meidän beebiksen vatsaongelmiin. Toivotaan. Koska mä oon niin väsynyt. Minä menen hakemaan nutun. Että tänään on semmoinen päivä, ettei kiinnosta. Lapsikin joutuu leikkiin yksin, kun äiti on niin laiska. Mut joo. Tällaista tää sit niinku välinäköjää on. Meillä on tässä nyt Safinan kanssa tämmönen äiti-tytär kaakaokahvihetki. Äiti juo kahvia. Ja Safina juo kaakauta. Meillä on Safinan kanssa vähän yhteinen aika nykyään tietysti kortilla, kun on tullut pikkusisko. Ja mulla on tänään jo kolmas eri paita päällä, perus äitielämää. Siellä on ollut puklut ja kynsilakat ja ties kaikki mun vaatteilla. No niin, kato, tutsu pitää antaa vauvalle maitoa, tutsu. No ei hyvää. Röipos iso sisko auttaa. Siellä on vauvalle, kato, tommonen lääke on nyt siellä pullossa. Et josko vauva ei enää sit huutais niin paljon, kato sitä vatsaa. Vauva sattuu nyt niin paljon vatsaa. Siksi se huutaa aina. Toivotaan, että lääke auttaa. Mikäs mä annettais vauvalle nimeksi? Äiti. Ja sen nimi olisi äiti? Ei, lapsi. Lapsi? Lapsiko olisi sille hyvä nimi? Joo. Noin, hyvä. Kukuu! Kukuu!
Onko Safina linssilude? Safina, näytä sun naama. Näytä sun naama nyttä. Okei, hän ei näytä naamaansa, mutta äiti oli puoli tuntia ilta lenkillä. Ja hänen naamansa näyttää. Tältä. Hän on siis piirtänyt tussilla naamansa täytä. Hyvä Safina. Luojalle kiitos tekniikasta. Tänään nyt sitten vedetään jumpat kotona. Arvatkaa minne mä oon menossa. Mä oon menossa autokaupoille. Nyt ollaan sit Mersun kyydissä. On kyllä niinku ihan törkeen makea auto. Näytä Safina, mitä sä luistat. Aiku hienosti.